Ja Retro Ykä tässä, morjens. Nyt pelataan GameCubein Sega Soccer Slamia. Tää on siis tämmönen 3-3 jalkapallon hulluttelu. Julkaistiin ihan ensimmäisenä GameCubelle, sit perässä muutaman kuukauden viiveellä PlayStation 2, Xboxille ja kännykälle. Just tällainen hulluttelu arcade-maiden peli, missä kaikki on laillista, saa vetää vaikka nyrkillä kaveria niskaan, jos haluaa. Mä tykkäsin tästä pelistä tosi paljon. Pelattiin tätä kaveriporukassa aikamoisia määriä silloin aikanaan ja kova meininki kyllä alusta loppuun. Ihan mahtavaa superpotkuja, tappelua, hakkaamista, järjettömiä liukutakleja, tosi hyvä peli. Welcome to Sega Soccer Slam. I'm Tony Stiggs and I don't believe it. Siihen aikaan pelattiin myös Beach Bikersia paljon kaveriporukassa sekä Sega Soccer Slamia. Segalle meni kyllä aika kovaa silloin tämmöisessä arcade-urheilurymistelyrintamalla. Tai no Beach Bikers nyt sinänsä ei ole arcade edes. Siis, niin, ei se kyllä simulaatiokaan mitä muut höpöitä. Tämmösiä hienoja kikkoja nää jatkat vetää pyöräilyksi. Great challenge. Turn to side. G-Mon's a wall out there. Idea oli siis siinä, että tällä tämmöisellä loikalla se pystyy ton liukutaklin estämään ja sitten taas tällä pyörähdyksellä lyömisen, eli pallon voi yrittää ottaa vastustajalta liukutaklilla tai lyömällä sinne. Ja vastustaja taas pystyy niin kuin yrittää estää nämä molemmat yritykset. Se oli vähän arvailubeliä ja siinä tulee yksi supereista, eli kun tuohon valokeilaan, kun tulee tuohon kentälle siinä, kun pääsee potkaisemaan, niin saa tuommoisen siistin hidastuksen. Ja sieltä heti one-timerilla vedetään. First goal of the game from Toxic. Me pelattiin siihen aikaan paljon Pro Evolution Soccerin yhden kaverin kanssa. Ja siinä niinku pikkusen alkoi tulla semmonen niin loistava peli kuin se onkin, niin kaipuu tämmöselle vähän niinku kevyemmälle rymistelylle. Niin tää täytti sen aukon erittäin hyvin. Aivot narikkaiseen, kun vaan piestää ja hakata. Ai nyt on tuo killer kick. Mites se tehtiin? Rain's power meter is turning her into a thunderstorm. Now that was slippery. Jos mä pidän pohjassa tätä B-tä, niin silloin se tekee tollasen tommosen vähän niinku jonkun ihme hyppykierre. Kierrepotkun. Well, it's me, uncouth. Are you Kaimani can talk to the fish? Sieltä yksi läpi. Mitä? An incredible challenge! Mä muistan, kun kaveriporukassa aina kun teki maalin, niin jos ei skipannut näitä instant replayta ja näitä pelaajien tuuletuksia, niin se kiristi hampaita siellä vastaanottavalla puolella aika paljon. Ja niitähän ei juuri tästä syystä sitten skipattu ikinä. Good block
by the keeper against G-Mon's attack. Nova! Not right. Hey, put a cork in it down there. I wish Duke had brought along a few of his cheerleaders. Keeper saves that lightning shot. Now Nova, stopped by the keeper. Nova! G-Mon! Zari! You dream of making a goal like that. Yhdessä vaiheessa tämä mun pelikaverin toiminut tyyppi sanoi jopa, että noin one-timerit pitäisi kieltää, ne on liian tehokkaita. Mutta ne taisi olla aika happamia pihlajen marjoja ne puheet. Tai siis laita sun puolustaja sinne ja vedä turpaan, niin helposti, helppoa sen tulisi. Stop Zari, didn't attract. No goal, darling. All powered up, here comes Duke. G-Mon, shot blocked. Can I get another pass? Pelattavuus tässä on ihan mahtava. Just sitä, mitä pitääkin. Now it's Kaimani. Just sillä GameCube-aikakaudella tuli tällaisia mahtavia pelejä. Oi, viholliset tykitti, pussitti sinne. Never forget, magic is a powerful ally. Sieltä käännös hienosti hyppämällä mun liukutaklin väisti ja one timer. That goal had G-Man's magic written all over it. Skill on strength. Watch the feet. Glad I'm not on that pitch. Well played. Oh, the keeper took all of that one. I used to do a little half-time show. They don't let me do that anymore. Vähän ehkä samanlaista tavaraa oli toi Xbox 360 PlayStation 3 ilmestynyt Dream 3 NHL Arcade. Sitä kanssa pelattiin tosi paljon kavereitten kanssa aikana. Loistava peli sekin. Oi, ette varmaan maa. Ooh, a block. Oh, a long range attack. Kaimani denied a goal there. Was that a beautiful goal or what? Mitä se Duke veti sieltä? Sinne vaan suora potku alakulma. Maalivahti on kebab-kioskilla. Ai, rumasti kyynärpäällä siivos koko maalialueen. Ja ylipäs pari vaarallista vetoa vetämään sieltä, mutta ei toimi. Hetkinen, se oli kai syöttö jotenkin. Näin, just näin. Ei mä kerännyt sinne, nyt mä menetin tämän. Nyt mä vasta muistin, miten tää homma piti hoitaa. Tuolla saarista. G-Mon! Ai, oltiin kyllä hätää kärsimässä siellä, ei maha mitään. Scoring is pretty good, eh? Olikohan tää peli minkäänlainen myyntimenestys? Väittäisinpä, että ei kummoinen, mutta mistä se myös tietää? Kaimani predicted he'd score a goal. Now, is that a little off? Oikeasti nyt on vastustajat pääsee noin turpaa. Nyrkillä selkään, kun yrität tehdä jotain superia. Ja nyt sinne. Ja nyt. Eikä tuu maalia.
One way to get a tattoo. The opposition has had possession most of this match. Spirit better rally their forces. Duke, a golden touch gone to waste. Like a dream, that goal. Kutsuttiin tuota kaveria aina Harry Potter. The physics and goal scoring as demonstrated by Dr. Nova. Rain, a massive block. Oh, and no goal for Nova. Next time. No. Here's Kaimani. Kyynärpäällä ne hakkas vaan sen mun keskushyökkäin sieltä pois. Nova! Why challenge me? Something's fishy on that pitch. Is it G-Mon or Kaimani? Nova! Nice interception! Aika nopea tämmöstä tää touhu, periaatteessa... Periaatteessa yleensä niinku hyökkäys. Yrityksen jälkeen, tai maalintekoyrityksen jälkeen, tulee vastahyökkäys melkein aina. 70% ajasta se toimii joka kerta. Ai, kun oli nätti pääpusku syöttö siellä. Mä katsoin, että se syöttö meni niin lähelle veskaa, että veska sen saanut napattua. Katsotaan uudestaan, miksi näin ei käynyt. Kyllä se aika läheltä meni, mutta ihme, että se veska ei napannut sitä. Yleensä se putsaa ton maalialueen siitä kyllä harjaa, mutta nyt ei onneksi tällä kertaa saatiin siitä meidän 7. reppu. Ai, se oli nätti, ei maailma mitään. Mä olin tän pelaajan imussa, kimpussa kiinni, yritin lyödä sitä, niin sieltä lähti. Nätti syöttö tolleen vielä niinku kantapäällä. Ja se on siellä. Tekee melkein mieli pelata tätä niinku järjestää jonkinlaista moninpelikarkelut ja ottaa uudestaan tätä. Ei ole niin pitkäänkään pelannut tätäkään moninpeliä. Rain. Nyt se alkaa vuotamaan se kaveri sen maalilla. Oi, miten hienosti nosti sen jalan sieltä, vaikka toinen tuli liukutaklilla sieltä, niin upeata toimintaa. Sorry! You can do whatever you put your mind to. I wouldn't bet against Zari. Not that I ever gamble, of course. Se on siinä, ja hieno ilotulituksia päättyy tämä ottelu. Upea peli kyllä edelleen, täytyy kyllä
jossain kohti yrittää järjestää taas vähän GameCube-monipelikarkeloita, ottaa tää ja Beach Bikers ja muuta. Tulee ihan semmonen niinku kuin vuosi 2002 taas. Mut ei mitään. Kiitos katselusta ja nähdään ensi kerralla.